Tämä onkin tämä haastava aika aina vuorokaudesta, että kun kaikki on syöneet mahansa täyteen, niin sitten katsoo, että pysyy hereillä joukko tässä. Mutta minä tosiaan hiukan kerron sitten tämmöisestä näistä meidän kokemuksista, ja pääpaino on oikeastaan siellä juuri niissä kokemuksissa, mitä ollaan tehty ja mitä, minkälaisia asioita on menossa tällä hetkellä. Ja taustasta sen verran, että tosiaan toimin kehitysjohtajana siellä Exotessa ja samalla myös tämmöisenä muutosagenttina sitten tässä iäkkäät ja omaishoidon kärkihankkeessa osa-aikaisesti. Muutama sana tuosta Exotesta eli Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymästä. Että se on sellainen organisaatio, joka järjestää koko maakunnan puolesta sekä sosiaalipalvelut, perusterveydenhuollon palvelut että erikoissairaanhoidon palvelut. Ja se on käynnistynyt jo siellä 2009 ja 2010 on kaikki palvelut sitten siirretty saman organisaation niin kuin hallinnon alle ja tosiaan silloin meitä oli 10 kuntaa ja nyt on 9, siinä on muutama kuntaliitos mennyt samalla sitten tässä 2010. Ja myös nyt Imatra on täysjäsenenä eli kaikki palvelut on kaikista kunnista sitten tässä. Ja asukkaita maakunnassa on 132 000, budjetti on semmoinen noin 450 miljoonaa euroa ja työntekijöitä noin 4600, että siinä on tämmöiset keskeiset luvut. Ja meillä on tosiaan tämä meidän strategiassa meidän keskeinen visio, mitä tavoitellaan, on että toimintakykyisenä kotona. Ja se kattaa niin erikoissairaanhoidon, perusterveydenhuollon kuin sitten myös sosiaalipalvelut. Ja ihan sieltä vauvasta vaariin. Ja meidän palvelujen tavoitteena on sillä lailla, että kansalaiset pysyvät toimintakykyisenä ja työkykyisenä koko ajan. Ja palveluja pitää muuttaa niin, että päästään tänne tavoitteeseen. Että tähän on kuvattu tähän yhteen diaan tosiaan sitten tämä meidän koko strategia. Ja siellä myös nämä tämmöiset matalan kynnyksen palvelut, sähköiset palvelut, liikkuvat palvelut ovat hyvin keskeisessä roolissa sitten tässä toiminnassa. Tässä on hiukan kuvaa sitten tästä palvelujärjestelmän kehityksestä, että aiemmin tosiaan kunnat oli hyvin erillään ja sitten sairaanhoitopiiri oli omaansa ja silloin tosiaan tämä kehittämisen painopiste oli enemmän niin kuin tämmössä, keskittyy niin kuin organisaatioon ja ammattilaisiin ja se kunnan näkökulma korostuu ja sitten tämmöisen hallinnollisen viitekehyksen jälkeen niin tulee sitten, että meillä on tosiaan tämmöinen integroitu rakenne ja se tulee sieltä tavallaan sen suuruuden ekonomiasta sitä lisäarvoa. Mutta edelleen siellä on vielä se organisaatio ja ammattilaisen näkökulma, joka korostuu. Ja tavoitteena on päästä niinku tämmöisen toiminnallisen integraation kautta sitten tämmöisen ekosysteemiin, jossa tosiaan se tieto lisäarvoistuu ja sitä kautta se asiakkaan rooli vahvistuu entistä enemmän ja se kehittäminen ja johtaminen keskittyy siihen kansalaiseen ja asiakkaaseen sitten siellä. Ja me ollaan niin kuin jossain tuossa matkalla sinne suuntaan, että perillä ei suinkaan olla vielä. No hiukan tästä toimintaympäristömuutoksesta, jota täällä jo koko aamupäivällä varmasti kovasti käsitelty, mutta tässä on pikkusen meillä pelkistetysti kuvattu tätä digitalisaation näkökulmaa, että mehän on hyvin paljon nämä viimeiset 20 vuotta eri tavoin sosiaali- ja terveydenhuollossa oltu tuolla alakulmassa, missä on nämä palvelujärjestelmät, tietojärjestelmät, tiedonsiirto. Me on hirmu paljon erilaisiin arkistoihin laitettu tietoa ja pakattu, mutta me ei ole oikeastaan käytetty sitä hyvin voimakkaasti. Jonkun verran ollaan siihen tiedon siirtoon keskitytty, mutta nyt meidän niin kuin tehtävä olisi entistä enemmän niin lisäarvoistaa sitä tietoa ja saada käyttöön. Ja pelkästään tuota nurkkaa hiomalla se ei onnistu, vaan entistä enemmän tämä elinympäristö, asuminen, robotiikka vaikuttaa siihen ja se tulee sinne meidän työ- ja muihin toimintaympäristöön entistä voimakkaammin. Ja myös nämä kansalaisen rooli, omahoidon rooli eri tavoin keskittyy ja näistä näkökulmista tätä toimintaa ja tätä tietoa on niin kuin lähdetty viemään eteenpäin. Ja se vaatii niin kuin tämmöisiä uusia roolia ja uusia palveluita kokonaan muuttamaan. Että se ei enää onnistu, että pikkusen niitä entisiä hiottaisi, vaan joissakin se tarkoittaa myös sitä, että jostakin luovutaan saadakseen jotakin uutta. No, tässä on hiukan sitten niitä asioita, miten meillä on nyt sitten hyödynnetty näitä asioita. Että tuossa meillä silloin, kun tämä Exote perustettiin, niin
ensimmäistä 2010 meillä oli yksi yhteinen potilastietojärjestelmä koko maakunnassa käytössä, tämmöinen sähköinen potilastietojärjestelmä, ja se mahdollistaa myös, että asiakkaat voivat asioida ihan missä pisteessä tahansa siellä meidän alueella, ja se sama tieto on sitten käytössä jokaisessa pisteessä. Ja se on sellainen asia, niin kuin oikeastaan perusasia, joka on mahdollistanut sitten monella tavalla sitä eteenpäin, sitä kehittämistyötä. Vaikka ne välineet nyt ei aina ole niin kehittyneitä, ja meillä on ihan se EFICA ja nämä muut asiat, mutta se tuo kuitenkin sen lisäarvon, että se tieto on joka paikassa käytettävissä. Se on samalla lailla kotona, kotihoidossa, kun se on sairaalassa, sosiaalitoimessa, asiakastietojärjestelmän kautta ja sitä kautta. No sitten tuo toinen laatikko, siinä on tuo yhteinen tietopohja, niin meillä on myös sitten kehitetty tämmöinen tietojohtamisen malli, josta Katja Klemola teki oman väitöskirjansa, ja se on sellainen asia, joka on myös mahdollistanut meille sitten sitä tiedon lisäarvoistamista ja vähän erilaisia näkökulmia. Meillä on muutamia esimerkkejä tuolla, että voidaan katsoa, että mitä se on mahdollistanut sitten katsoa eri tavoin. Sitten pystytään näkemään kuntoutusta, että esimerkiksi kuntoutuksesta sitä, että jos tehdään joku interventio, niin mitä tapahtui? Saatiinko säästöjä vai minkälaisia resursseja tarvittiin ja erilaisia näkökulmia niistä asioista? No sitten näitä nettipalveluja meillä on hyvin pienessä määrin vielä käytössä, että meillä on nettisairaanhoitajaa, ajanvarausta, sähköisiä terveystarkastusta, riskitestiä. Että me oltiin tässä sadehankkeessa, kansallisessa sadehankkeessa, ja siellä on ne riskitestit on tosiaan sinne tehty, ja meidän alueella on yhdistetty niin sitten meidän palvelujärjestelmään, että kun siellä tekee sen testin, jos siellä tulee niin kuin tämmöisiä riskipisteitä, niin se joko ehdottaa, että voit Hyviksen kautta ottaa yhteyttä, tai sitten voi itse tulostaa sen PDF-nä ja lähettää sitten tai tehdä sille mitä vaan, mutta se mahdollistaa myös yhteyden saannin meidän nettihoitajalle, joka suoraan voi varata sitten laboratorioajat ja muut ajat sitten, jos asiakas niin itse haluaa, että se jää sen asiakkaan. Sitä on vielä kovin vähän käytetty, että meillä on siinä semmoinen akatemiahanke kuin Stop Diab alkamassa, ja sen kautta on tarkoitus vähän markkinoida tätä sitten vielä enemmän kansalaisille, että se löytyy niin kuin paremmin sitten esille. Ja sitten kotihoidossa on tätä tämmöistä videoneuvottelua hyvin paljon, ja jonkun verran etälääkäriä ja sen tyyppistä on käytössä sitten. No sitten me on aika paljon näihin tämmöisiin kevyisiin toiminnan ohjausratkaisuihin myös tehty sitten näitä erilaisia malleja, ja ne on joka niin kuin mahdollistaa sen tiedon käytön sitten erilaisissa prosessissa, ja niistä näytän joitakin esimerkkejä sitten tuolla myöhemmin. No jotakin näitä ajankohtaisasioita, mitä meillä on menossa, eli tässä UNA-hankkeessa ollaan myös mukana, ja siellä katsotaan sitten, että mikä arvioidaan tällä hetkellä niitä jatkotoimenpiteitä, että miten edetään, ja sitten tässä ODA, joka on tämä oma hoidon kehittäminen eri tavoin, niin siinä ollaan mukana näiden omahoitomallien osalta, että viemässä eteenpäin sitä. Diabetes on erityisesti se meidän alueen tämmöinen yksi asia, mihin siellä kiinnitetään. Sitten tuossa on tuommoinen KODA, joka tarkoittaa tämmöistä kotona asumista tukevien digitaalisten palvelujen käyttöä, ja sitä viedään myös eteenpäin. Se oli myös tämmöisessä kärkihankehaussa, se ei siinä saanut sitä rahoitusta, mutta se asia kuitenkin viedään koko ajan eteenpäin, että se ei jää. Siinä oli useita maakuntia myös mukana meillä. Ja sitten tosiaan vanhojen tietojen vienti sinne kanta-arkistoon on menossa sitten terveydenhuollon osalta, ja sitten valmistellaan tätä sosiaalihuollon tietojen vientiä, että ne on näitä hankkeita, mitä meillä on menossa nyt tällä hetkellä. No ihan sitten näistä tämmöisistä, siitä, ihan tämmöisiä perusasioita, jotakin näitä kirjaamisena, että miten sitä yhteistä tietoa käytetään, niin meillä on myös tämmöisiä käyttöoikeusryhmiä rajattu erilaisilla oikeuksilla sitten, mikä niin kuin ne, jotka osallistuu siihen asiakkaan hoitoon tai palveluun, että miten voidaan sitten sitä kautta tehdä niin kuin sen tehtävien mukaisesti niitä rajauksia. Ja sitten tosiaan ne terveydenhuollon tiedot viedään sinne terveydenhuollon järjestelmään ja sosiaalihuollon sinne omaan asiakastietojärjestelmään. Ja sitten näistä logitiedoista on sovitut toimintamallit. Ja tosiaan sitten tässä on myös, että jos terveysEFICAa käytetään niin kuin
tämmöiseen sosiaalihuollon kirjauksiin, niin kyseinen suorituspaikka eristetään, että ne ei mene sinne kanta-arkistoon ja katsotaan, mikä on sitten niin kuin se malli. Ja sitten ne käyttäjäoikeuksilla rajataan niitä tietoja sitten niiden yhteiskäyttöjen osalta. Ja ainoastaan ne terveydenhuollon asiat kirjataan niin kuin sinne terveydenhuoltoon ja sosiaalihuollon osalta sinne sosiaalihuollon asiakastietojärjestelmään. Sitten jos meillä on sitten ostopalveluina joitakin sellaisia toimijoita, jotka tuottavat meille juuri sitä palvelua, mitä on, niin siinä sitten sovitaan tämmöiset suppeammat käyttöoikeudet ihan sen mukaisesti, millä sitten tullaan toimeen, niin että se asiakkaan tieto olisi kuitenkin niin kuin yhteisessä käytössä sitten eri puolelta. No sitten joitakin esimerkkiä näistä asioista. No meillä on myös tämmöinen Effector-ohjelma, joka on niin kuin palvelusetelien osalta, ja siellä ne yritykset pystyy sitten laittamaan omat tietonsa, ja kansalaiset sitten, joilla on palveluseteli, niin näkevät myös sitten ne tiedot, ja pystyvät sitä kautta hallinnoimaan sitä omaa tätä niin kuin tiliään tietyllä tavalla. Esimerkiksi he tietävät sitten, että paljonko heillä on siellä palvelusetelitilillä sitä rahaa, ja mihin voi käyttää ja valita sitten sieltä. Meillä on vissiin, muistaakseni 104 erilaista palvelusetelin tuottajayritystä, ja he voivat sieltä sitten valita ne, mitä sitten käytetään. Sitten on tosiaan näitä prosessiohjelmia, niin kuin tämmöinen tämä SAS, eli silloin kun esimerkiksi tarvitaan jatkohoitopaikkaa keskussairaalasta, akuuttisairaalasta tai sitten on pitkäaikaishoidon tarvetta, niin enää ei soitella eri paikkoihin, vaan se pannaan sinne järjestelmään ne tiedot ja sieltä siirtyy automaattisesti. Että yleensä jos tarvitaan tämmöistä jatkohoitopaikkaa vaikka keskussairaalasta sitten jollekin asiakkaalle, niin se on noin 20 minuuttia, kun se prosessi on tehty, että sinne asiakas on laitettu ja se paikka, jonne se on menossa, niin on tietoinen sitten siitä, että se kyllä nopeuttaa huomattavasti sitä toimintaa sitten. Ja tämä ohjelmahan on levinnyt nyt sillä lailla, että tätä on muistaakseni yhtä tai kahta aluetta Suomessa, jossa sitä ei ole. Että se on kaikkialle muualle jo myös levinnyt. Ja tosiaan sitten esimerkiksi siinä on, että jos yksityisellä palveluntuottajalla esimerkiksi vapautuu palveluasumisen paikka, niin he voivat sen paikkansa ilmoittaa myös sinne samaan järjestelmään sitten. Sitten meillä on nämä silmätautien erikoisala kokonaan ulkoistettu ja palveluntuottaja toimii kuitenkin siellä meidän akuuttisairaalan sisällä kaikissa niissä asioissa. Ja silloin kun tämä tuottaja hoitaa niitä julkisen palvelujen asiakkaita, niin silloin heillä on niin kuin rajatut oikeudet kirjata ne asiat sinne järjestelmään ja käyttää sitä. Mutta sitten jos siellä on tämmöisiä yksityisiä asiakkaita, niin silloin heillä on omat tietonsa siinä. No tässä on vielä ihan vähän kuvattu sitä, nämä meidän palvelut tiiviisti, että tietyllä tavalla se meidän tavoite on koko ajan, että kivijalan muodostaa ne matalan kynnyksen palvelut ja sillä lailla, että tämmöinen kotona asuminen ja tämmöinen sähköinen asiointi vahvistus entistä enemmän ja sitten meillä on tukemassa näitä liikkuvia palveluja, palveluneuvontaa ja ohjausta ja sitten on tämmöisiä palvelukeskittymiä, esimerkiksi lasten ja nuorten talo, aikuisten keskus ja sitten tämmöinen iso apu, joka on vammaisten ja iäkkäiden palvelujen paikka. Et siellä on moniammatillisia tiimiä, jotka toimii siinä saman katon alla. Kaikkiin näihin on suurin piirtein 20 eri toimipisteistä ihmiset muuttaneet samaan. Ja siinä on käyty monenlaista prosessia, että ennen kuin opetellaan sitä uudenlaista muotoa. Että esimerkiksi tuossa lasten ja nuorten talossa on niin kuin nämä psykososiaaliset palvelut, joissa on lastensuojelu, lastenpsykiatria, nuortenpsykiatria, kasvatus- ja perheneuvola saman katon alla sitten. Ja sitten toimitaan yhdessä. Kaikilla heillä on sitten omin rajauksin ja omien tietojen katselu, mutta siellä myös se toimintamalli, että voidaan toimia samassa paikassa, niin tuo sitä lisäarvoa. Eli sitä tietoa vaihdetaan sen asiakkaan kanssa yhdessä siinä saman pöydän äärellä. Ja niin kuin tämä tiimi on sanonut, että parasta mikä siinä on, että heille ei ole kenelle enää lähettää. Ne on ratkaistava sen saman pöydän ympärillä. Et ennen aina tehtiin lähete sinne seuraavaan paikkaan ja ehkä seuraavaan ja vielä seuraavaan, jos oli oikein vaikea asia, että saatiin. Mutta nyt se on tehtävä siinä ne asiat. Mietittävä ne tämmöiset interventiot, minkä tyyppisiä on.
ja sitten toimittava sen mukaisesti. Isoavussa on tosiaan sitten myös nämä yritykset, palveluseteliyrittäjien tämmöinen omavalvonnan tukeminen sitten eri tavoin ja heidän tukeminen siinä, että sitä tietoa on saatavilla sitten eri tavoin. He myös tuo sitä tietoa eri puolelle. Liikkuvissa palveluissa meillä on myös nämä asiakas- ja potilastietojärjestelmät viety tiettyihin mukaan. Esimerkiksi Malluauto, joka on tämmöinen hoitajan ja suun terveydenhuollon yksikkö, niin siellä on käytössä silloin ne potilastietojärjestelmät, samat mitkä siellä fyysisessäkin tilassa on silloin käytössä, että ne kulkee, se tieto kulkee silloin pyörien päällä mukana. Ja sitten samoin meillä on tämä ensihoidon tämmöinen yhden hengen yksikkö, niin myös siellä on niitä erilaisia, näytän kohta niistä asioita. Et sitä kautta tätä yhteistä tietoa, yleensä kuitenkin aina niin, että se asiakas on siinä mukana sitten niissä tilanteissa. No sitten meillä on tämmöinen työnimi, tämmöinen kuin yhteyskeskus, eli valmistellaan sitä tässä ja on tehty jo pitkän matkaa, että tosiaan tämä asiakkaan yhteydenottokanavat olisi sitten sellaisia yhdenmukaisia ja että kun soitettiin mihin tahansa, niin saadaan sitä tietoa, että kun on tosiaan hyvin monia erilaisia, jo numeroitakin on monta sataa varmaan meidän erilaisia, eli vähennetään näitä paikkoja, mihin soitetaan ja yritetään saada yhdenmukaiseksi. Mutta se ei ole erityisen helppoa jo se, että verkkosivulla, puhelinpalveluissa ja sitten täällä sähköisessä asioinnissa, että meillä on sama tieto samalla tavalla tehtynä, niin se on aika suuri työ, että niitä tulee joskus näitä asiakasvalituksia eri kautta, että tulee kirje, jossa on puhelinnumero, joka ei johda minnekään. Se on jonakin vuonna sitten tehty, eikä ole muistettu uusia sitä tiedotetta, kun on mennyt, niin on tosiaan sitten sovittu tämmöiset vastuut kaikessa näissä yhdenmukaisesti. Ja myös nämä tämmöiset yhteiset työkalut ja esimerkiksi tämä sähköinen ajanvaraus sillä lailla, että jos soittaa yhteen paikkaan, että pyritään vähentämään sitä, että sanotaan asiakkaalle, että soita sinne seuraavaan paikkaan ja sitä seuraavaan, vaan että voitaisiin viedä se asia siinä eteenpäin ja varata se aika saman tien eri tavoin. Mutta siinä haastetaan kyllä nämä meidän tietojärjestelmät, eli tämä tämmöinen monitoimijainen niin kuin ajanvaraus esimerkiksi ei olekaan ihan teknisesti niin yksinkertaista, että kun kaikilla pitää olla ne pohjat luotuna juuri samalla tavalla ja samanlaiset nimikkeet niissä asioissa. Että jos yksikin kirjain on eri tavalla, aina kun tulee uusi ammattilainen, niin sehän ei tunnista sitä ensinkään. Eli tavallaan tämä on sellainen haaste, mitä me joudutaan niin kuin paljon tekemään ja luomaan niitä yhteisiä toimintamallia. Ja tosiaan myös niin kun tähän on kytketty puhelinvaihteet, poliklinikkojen ajanvaraukset, laboratorio, fysioterapia ja katsottu niin kun niitä toimintamallia, että eri toimijoilla on yhteiset. Ja jatkossa myös tämmöinen kotiin vietävien palvelujen koordinaatiokeskus on meillä yksi tavoite sitten tässä. Täällä on vielä näistä liikkuvista yksiköistä, eli se ensimmäinen liikkuva yksikkö oli tuo Malluauto, jossa on tosiaan hoitajavastaanotto ja suun terveys. Ne vaihtelee eri päivinä eri tavoin sitten. Tuo seuraava yksikkö oli sitten tämä tämmöinen meidän laboratoriomallu, että siellä otetaan näytteitä ja myös siellä on niin kuin tosiaan käytössä nämä laboratorion tarvitsemat tietojärjestelmät ja saadaan sitten sitä kautta sitä tietoa. Ja nyt tämä uusin on meillä tämmöinen liikkuva hoito- ja arviointiyksikkö, joka ei kuljeta minnekään, vaan sinne menee ensihoitaja kotiin esimerkiksi semmoisissa tapauksissa, jossa kotihoito tarvitsee tukea tai palveluasuminen. Tai päivystyskin voi joskus lähettää, jos sinne otetaan yhteyttä ja on semmoinen, että kysytään, että haluatteko, että teille tulee tämmöinen ensin käynnille sinne asiakkaan luokse. Mutta se on hyvin pienellä tämmöisillä sovituilla, eli siellä on tämmöinen yleistilan lasku tai tietyt asiat, joita on otettu vain, mutta se on hyvin pienellä suppealla alalla, milloin on lähdetty viemään eteenpäin. Ja se on tosiaan ihan tavallinen auto, jossa on tämmöinen monikanava reititin sitten tehty. Ja siellä on myös sitten semmoinen salkku voidaan viedä kotiin, jossa on sitten tämmöisiä etäseurantavälineitä, niin kuin verenpainemittaria ja sen tyyppisiä asioita. Ja sitten tämä meidän tilannekeskus, niin kuin kenttäjohdon tilannekeskus, voi seurata sitä. Tai sitten sovitusti joku, se, joka vastaa sitä hoidosta, niin seuraa, että kummin tahtojaan. Ja täällä on myös etälääkäri sitten saatavissa tässä saman tien sitten aina konsultaatioon. Että siellä on tämmöinen
tosiaan joko päivystävä lääkäri tai sitten ensihoidon lääkäri joka, tai geriatri, joka siinä sitten on tukeena. Ja tästä ei paljon näykkää, mutta tämä kuva kertoo siitä, että on vähän niin kuin katsottu sellaista asiaa, että mitkä on tämmöisiä, että mitä keskittyy tietyllä tavalla, että tämä digitalisaatiohan mahdollistaa niin kuin keskittämisen ja hajauttamisen, että tietyt asiat keskittyy sinne sairaalaan ja tämmöiseen ympärivuorokautiseen. Sitten hajautettavia mallia on myös kuntoutus, tämmöinen geriatrian ja lääkehoidon arvioinnit eri puolelle, mitä voi avia hyvinkin lähelle. Ja just puhutaan tästä päivystysolohuoneeseen, missä se ensihoitaja voi mennä kotiin tuossa ja erilaiset konsultaatiot. Ja tarvitaan uudenlaista osaamisen hallintaa, jossa myös nämä omaisten henkilöstön ja muun kytkeminen siihen. Ja sitten tämä kotihoidon rooli, että siellä on ennakoivaa, lyhytaikaista, pitkäaikaista ja kuntouttavaa ja akuuttien tilanteiden kotihoitoa. Ja erilaista tietoa sitten tässä järjestelmässä käytettäväksi, että erilaista lääkitystietoa, palvelujärjestelmä, resurssitietoa, kotona olevien erilaisten biosignaalien tai sensorien tuomaa tietoa sitten. No tuossa on vähän tuosta samasta. Tässä sen verran näytän, että kun ajatellaan, että kotihoito, siellä ei paljon tuota teknologiaa ole eikä tällaista, niin tässä on semmoinen kuva, joka kertoo, mitä tämän päivän lähihoitajan tämmöiseen normaaliin varustukseen, minkälaisen tietoverkon takana on tosiaan, että siellä on toiminnanohjausta ja erilaisia työnjakoon liittyviä asioita, erilaista tänne yhteyskeskukseen olevaa tietoa ja muuta. Että. No, tässä on yksi väline, mitä me on myös kehitetty. Tämä on tämmöinen mobiili, jolla voidaan toimintakykyä siellä kotona mitata. Tämä tieto menee suoraan sitten sinne meidän prosessiasioihin. Ja täällä on vielä siitä koordinaatiokeskuksesta, sitten, jossa on kehitystyö käynnissä tosiaan. Että miten saadaan se kokonaistieto ja tämmöinen rajatut suunnitelmat ja rajatut toiminnanohjaukset sitten yhdessä vietyä ja katsottua, että miten se tieto, mitä siellä tarvitaan, niin saadaan yhden näytön päälle sitten. Tästä jonkun verran sanoin siitä tietojohtamisen mallista, niin tässä on vähän siitä kuvaa, että me pystytään niin kuin näiden tietojen avulla katsomaan erilaisia, 10 000 erilaista näkökulmaa, erilaisten asiakasryhmien, erilaisten palvelujen, vaikka diagnoosien tai muuten. Mutta se on niin kuin sillä lailla, että kenenkään henkilöllisyys ei siinä niin kuin paljastu, vaan erilaisten asiakasryhmien tietoa voidaan katsoa. Ja sen mukaan me on myös oltu mukana tässä palvelupakettien tämmöisessä työstämisessä ja katsottu näitä erilaisia prosessia ja tästä saadaan sitä tietoa sen päätöksenteon tueksi. Tässä on taustalla sellaisia lukuja, että kaikki Exoten käynnit vuoden aikana on kuvattu näihin järjestelmään. Että karkeasti, että kotona tehdään noin 1 000 000 käyntiä, avohoidon käynnistä puolet tehdään avoterveydenhuollossa ja siitä puolet erikoissairaanhoidon avohoitokäyntinä. Että semmoinen karkea jako tässä on. Ja sähköiset kontaktit on vain hyvin pieni tässä vaiheessa oleva asia, mitä meillä on, mutta se on kyllä kasvavaa, että prosenttiosuus on yli 20, kun se kasvaa vuodessa aina, että mutta vielähän se on hyvin pientä. No, tässä on sillä tietojohtamisen mallilla tehty sitten eri tavoin, laitettu 9 pakettiin kaikki meidän kustannukset, ja nämä laatikon koot näyttävät eri tavoin sitten, mihin menee eniten kustannuksia. Esimerkiksi tuo iäkkäiden palvelu on kaikkein suurin. Että siellä on myös tämä erikoissairaanhoidon osuus sisällä sitten yli 65-vuotiaista. Ja tässä on samanlaisia asiakaskohtaisia kustannuksia voitu katsoa. Ja täällä on kalliimpien asiakkaiden kohdalta sitten katsottu eri vuosina. Että joka vuosi on suunnilleen noin 1 000 asiakasta, jotka on kalleimpia. Ne vaihtuu ne ryhmät eri tavoin, mutta joka vuosi on tosiaan sitten tämmöinen ryhmä. Tässä on sitten katsottu esimerkiksi pitkäaikaistyöttömien osuutta, että miten pitkäaikaistyöttömät verrattuna samanikäiseen vertailujoukkoon, niin siinä näkyy, että tuossa 10% kalleimmissa on enemmän näitä työttömiä kuin sitten tuossa vertailujoukossa. Ja nämä aikuisten psykososiaaliset palvelut on se, jota käytetään eniten tässä joukossa.
Tässä on AVH-potilaiden kohdalta sitten myös tämmöinen, jolla voidaan katsoa, että silloin kun tulee se semmoinen aivoinfarkti, niin mitä tapahtuu 6 kuukautta ennen ja 6 kuukautta jälkeen niissä asioissa. Ja täällä on katsottu sitä palvelupolkua, että infarktien määrä on vähentynyt, kuolleisuus on laskenut, kun katsotaan 2012-2015, ja ympärivuorokautisten palvelujen käyttö vähentynyt. Ja tässä on vaan kuvattu sitten tämmöisen tiekohtauksen, minkälaisia kaikkia palvelupolkuja tämä ryhmä on käynyt. Ja sitten katsottu AVH-potilaiden kustannuksia. Asiakaskohtaiset kustannukset on niin kuin noussut kuntoutuksessa sillä lailla tässä, mutta se on ollut se tavoite, että saadaan kuntoutettua ihmisiä kotiin entistä enemmän. Tässä on kotikuntoutuksesta katsottu, tuo 0 on se arviointijakso, mitä kotikuntoutuksessa tapahtuu, niin paljonko kustannukset olivat 5 kuukautta ennen ja 5 kuukautta jälkeen, ja pystytään näkemään myös se, että tällä noin 700 henkilöllä, niin kun on kuntoutettu, niin saadaan niin kuin hyvää tulosta siihen nähden. Ja lopuksi ihan tuossa, että kaiken kaikkiaan niin nämä toimintamallithan ne on ne, jotka ratkaisee, että se, miten sitä tietoa käytetään eri tavoin eri puolella, niin se riippuu meistä jokaisesta itsestämme. Että jos toimintamallit ei muutu, niin mikään järjestelmä ei niin kuin se tieto ei auta, jos sitä ei oteta niihin toimintamalleihin käyttöön eri tavoilla. Silloin sitä kynnetään tuolla autolla jatkossakin, jos ei muuteta. Kiitoksia Merjalle kovasti. Ja nyt olisi kysymysten aika. Tässä on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Onko etänä tai sitten yleisön joukosta? Ei ole. Löytyykö täältä kysymystä? Jos ei ole kysymyksiä, niin sitten mennään eteenpäin. Joo. Tyhjentävä esitys. Vai nukkuko kaikki? No niin, se seuraavaksi kuullaan arkisto uusista palveluista, eli Sinikka Rantala, ole hyvä.